Joo, Passu ja päävalmentaja. Oliko tässä nyt semmoista Keski-Suomen paikallisderby-henkeä tässä ottelussa? No, kyllä siinä ihan hyvä vääntö oli. Mutta Teko Nurmi aina tekee sen, että ei tässä ihan semmoista räiskettä saa, mitä nurmikentällä on. Sitten jos niin haetaan ihan semmoista paikallisottelua kiimaa. Mutta kaiken kaikkiaan ihan hyvä peli ja meiltäkin ihan kelpo esitys. Puolustussuunta on ihan hyvää pelaamista pääsääntöisesti, että muutamia ongelmia oli, mutta ne oli tiedossakin, että Kupsi pelaa aika vahvasti ja pyrkii pelaamaan sinne selustaan aika pitkälle seinään kolmannelle tyylille ja onnistui muutaman kerran siinä aika hyvin, mutta kyllä mä oon tyytyväinen meidän pelaajien esitykset. Se oli ihan hyvä esitys ja saatiin lopussa vielä mahdollisuus tasoittaa toi peli ja ryöstää piste täältä, mutta valitettavasti pallo ei mennyt viivaan. Ensimmäistä puolijakkaan miettii, niin siinä ehkä Kups sai vielä enemmän pallollisena peliä. Olit ehkä siinä enemmän alakymmissä ensimmäisellä puolella, vai miten itse näin? Muutitteko jotain? Ei me hirveästi siinä muutettu, että se kun vaan rohkaistiin pelaajia vähän, että pitää uskaltaa pelata enemmän ja liikuttaa palloa, ettei jouduta puolustamaan koko aikaa. Sen perässä tässä on oltu jo useampi peli ja nyt sen välillä toimii ja ajoittaa ihan hyvin, mutta vielä paremmin se pitää pystyä niin saada toimia, että saadaan parempia syöttöketjuja, mutta joo, Kupsi oli aika vahva siinä eka puolella. Niin miten siinä vielä siellä oli pari paikkaa vielä kuitenkin, jolloin siinä tasurimahdollisuudet aivan selkeästi. Oli jo, että kyllä näissä peleissä kuitenkin aina sen 2-3 hyvää maalipaikkaa saa, että sitten se on vaan siitäkin, että kuinka hyvin onnistuu puolustaa omaan päin. Ja tänään me päästettiin yksi ja ei onnistuttu tekemään sitten niistä, tai varsinkin sitä läpi ajoista, niin tulos on 1-0. Miten nyt teillä on 8 pistettä hitkiin väliä, miten kova usko sulla joukkueeseen, saadaanko se hitki tai joku muu sieltä karsinpaikalle kiinni? Saadaan. Sanoin tuossa ennen peliä, että kyllä me mitalitaisto ollaan jo niin menetetty, mutta muuten kaikki on auki vielä tuossa. Että meidän vaan pitää alkaa voittaa näitä pelejä, ettei se muusta ole kiinni. Että me ollaan pelattu nyt hyviä pelejä, 4-5 viimeistä peliä, mutta ei ole hirveästi pisteitä tullut. Että se vaatii niitä 3 pisteen potteja, että me saadaan sitä ensin hitkiä ja kyllä siinä Ropsi ja Keminkin vielä on aika lähellä. Sitten noista poissa oli, josta Eto oli poissa, Mikko Manninen oli poissa, Poutjanen penkillä, oliko näillä joku tietty yhteinen sävel tai syy? Meillä tulee sunnuntaina peli ja nyt oli Tekonurmin peli tässä. Niin Manninen ei olisi todennäköisesti palautunut siihen sunnuntain peliin. Ja sitten Hindre Kojama uusi vahvistus, niin sillä pientä nivusvaivaa ja sitten toi Etoukki kanssa pientä vammaa, niin en ottanut tähän peliin riskiä sillä lailla niiden kanssa. Sunnuntaina sitten lyhyen kaikki noin hyökkäysvoittoiset ja kaskia otetaan 3 pinnaa sillä. Ja Patuki oli tuossa niin kuin rotaation uhri, että kerrankin meikäläinen pääsee kierrättämään noita pelaajia. Kiitos Juha. Otetaan sieltä sitten Otso Virtanen. Ensimmäistä kertaa tällä lavalla. 21 kertaa tuolla lavalla. Minkälainen peli oli tänään paikallisderby, jos näin voi sanoa? No mun mielestä se oli aika tiukka sit loppujen lopuksi. Me saatiin paljon luotu paikkoja, mutta oma peli ei ollut niin tyydyttävää. Ja me pidettiin vastustajaa mukaan, että me olisi täytynyt viimeistellä paremmin niistä paikoista, mitä meillä oli tuossa. Ja ei, se oli JJK hyvyt, että me saatiin vain 1-0 ja ne olisi ihan hyvin voinut ryöstää ne pistetkin. Niin, ne olisi voinut ryöstää. Kerrottu siitä Game Saverista, nyt jos mä en voi sanoa viimeinkin Game Saverista, siinä oli. Eikö Kups jo Vovik tekemässä maalia, miten siinä kävi? Se vettiin tuohon oikealle puolelle, mä sain käden väliin ja mä luulen, että se vähän epäonnistui siinä vedossa, että se lähti pomppimaan ja kerrankin näin päin, että mä sain sen. Siellä oli toinenkin vaarallinen veto, kaukuveto. Olit kikkutuolissa vähän siinä, näytti sinne. Joo, se lähti. Se lähti hyvä pommi ja kerkisi siihen eteenpäin. Mutta en liimannut kuitenkaan.
Ja miten se nyt sanottu puolustuslinjan pelaamista sitten tänään? Pääsäännöllisesti se on ollut hyvä. Miten se onnistui tänään? Mä luulen, että meillä oli liikaa itseluottamusta koko peli. Et me aloitettiin hyvin ja sitten tuli varmaan hyvä olotunne, että me pystytään tekemään vähän mitä me tykätään. Ja sitten ei puolustettu niin kurilaisesti kuin ollaan puolustettu. Ja niillä oli paljon ekallekin puoleen mahdollisuuksia vastahyökkäykseen ja silloin. No miten se on, millainen luotto sulla nyt on joukkueessa? Mulla on hyvä luotto meidän joukkueeseen. Me pelataan hyvin ja me ollaan parannettu paljon siitä, mitä me aloitettiin tammikuussa ja joka viikko mennään eteenpäin. Ja 5-0 peliä sulla on ollut? Joo, valitettavasti niin vähän. Kysyttävä, jos ei, niin laitan ne hanskat nyt kuivamaan. Hetkeks vaan. Sitten otetaan Honsun kommentit tähän. Menitkö samassa linjassa näiden edellisten kanssa? Joo, mä oon paljon... Olen kaikki sanonut jo kaiken sitä, mitä pitää sanoa. Mä oon vaan pirun tyytyväinen, että me voitettiin. Ja peli ei ollut hyvää, mutta 3-0 alueeksi saat vaan se 3 pistettä. Kyllä mä oon tosi tyytyväinen tuohon lopputulokseen ja Otso teki mitä sen pitää tehdä, ottaa koppeja ja tosiaan silloin 5-0 peliä on vähän vielä että mutta oli se vaikea peli, eikä me muuta odotettukaan ja JJK puolusti urheasti ja me olisi mennyt ehkä ekalla puolella saada jo enemmän ja ei saatu ja tosi tyytyväinen Atsi sisääntulo, että Atsi muutti aika isosti pelin kuvaa, että sinne tuli tosi hyvää energiaa juoksuvoimaa ja sitten se oli oikeastaan ajan kysymys. Se oli hieno sommitelma, missä me tehtiin se maali ja tosi tyytyväinen. Niin, ensimmäisellä puolella huusit aika raikkaasti pojille. Mitä viestiä sä lähetit siis? No yritin vain intensiteettiä laittaa, että me oikeastaan jäätiin seisoskeleen koko ajan. Me ei liikuttu tiiviinä ja puhuitte jo siitä meidän puolustuslinjan tiiviydestä. Sehän tuli siitä, että me hyökättiin, menetettiin palloja meidän linjan vaikka alhaalla ja sitten siellä oli tilaa. Ja se intensiteetti ei ollut oikeanlainen, että pelaajat keräsivät yhdipisteitä ekalla jaksolla ja ne laittoi itseänsä kunnolla likoon ja se onka varmaan äitien poikaa sieppaa. No ei, otetaan lehdistöltä kysymys siellä. Onko? Mulla on ihan pari tulevaisuudet kysymyksiä. Tuo Antto Tapanen, Juha, puhutte, että mikä hänellä on? Menee varmaan näinkin. Antto loukkasi sormea siinä viime pelissä ja katsotaan tilannetta päivä tai viikko kerralla, että miten sormi paranee. Mutta ei ole Kemi-pelissä mukana. Joo. Sitten Janilta, niin lähettekö sunnuntaina reissuun? Lähdetään reissuun, joo. Kaikki on mukana. Täällä on kokoonpano oikeastaan, mikä tänään oli tässä. Ja meillä on vielä kupu pelaa huomenna. Varmaan Solomon menee siinä hakee vielä minuutteja, mutta melko lailla. Meillä on hyvä tilanne, ei ole mitään. Räsänen lähetetty Ouluun. Saat lähti lainalle ase Ouluun. Joo. Kyllä. Kiitos. Niin, siihen pannaan piste nyt. Kiitos Räsänen ja Juhalle. Kiitos.